laulaa. Hei kaikille joulukalenterin katsojille! Jeesuksen syntymää maan päälle juhlistava päivä lähestyy. Sitä odotellessa me katsomme tätä kaunista eläintä. Ihmistä ja eläintä sinä, Herra, autat, sanoo Raamattu. Jos sinullakin on siellä kotona lemmikki ja sille tulee vaivaa ja ongelmaa, niin älä epäröi pyytää Jeesusta avuksi. Hän on ihmeellinen neuvonantaja. Hän tahtoo ja pystyy antamaan sinulle neuvoja, kuinka voit auttaa lemmikkiäsi. Toinen Raamatun paikka sanoo, ja Jumala katsoi kaikkea, mitä hän luonut oli, ja katso, se oli sangen hyvää. Jumala loi auringon kuun, ja järvet ja puut, ihmiset myös. Jumalan on taivas ja maa, Herra, me tahdomme kiittää. Herralle riemulla laulamme kiitosta. Herra, me kiitämme nimeäsi. Suloista Jeesuksen juhlan odotusta sinulle. Hei!